Moikka kaikille. Hyvää iltaa. Huomenna aamulla mä yritän ensimmäistä kertaa omalta rakkaalta Pialtani saada aamupala sänkyyn. Katsotaan, miten siinä käy. Toivottavasti käy hyvä tuuri ensimmäisellä kerralla. Jollei ensimmäisellä kerralla onnistu, niin mä yritän niin monta kertaa saada aamupala sänkyyn, että se onnistuu. Perikseen anna missään asiassa, edes tässäkään asiassa. Jotain uuttakin tänne ruutuoppiin, ettei kalja ykköseen kalja tuolla käteen, vaan aamupala sänkyy. Ei tässä muut, moro.